En ole mikään teräsmies, ei mulla laserkatse. En osaa lentää viitakuuteen. Ei mulla luolaa kalliossa, ei lepakkoa painossa. En estä voi vaikeita uskoja. Mä oon keskiön cowboy, mut sydämeeni sattuu voi. Ja niin kuin sattuu sun niin sydämeen. Mä tahtoisin vaan rakastaa ja ottaa rakkautta vastaan. Olla tavallinen ihminen. Mitä löydät? Antakaas meille käsiä.